Olen tämän vuoden puolella käynyt vähintään kerran jokaisessa vaalipiirissä, useissa vaalipiireissä 2-3 kertaan. Se sama tunnelma, joka oli eurovaalien alla, joka päättyi historialliseen voittoon 3,4 prosenttiyksikön kannatuksen nousuun. Vähintään yhtä hyvä tunnelma on ollut tässä eduskuntavaalityössä. Meillä on meidän kädet, meillä on meidän jalat, jalkatyöllä ja käsityöllä. Sillä me otamme vaalivoiton tapaamalla ihmisiä, keskustelemalla ihmisiä kanssa, kannustamalla ihmisiä lähtemään äänestämään muutosta, äänestämään vasemmistoa. Hyvät ystävät, hyvät toverit, myös politiikassa tai politiikan keskustelussa on tapahtunut viimeisten viikkojen aikana muutos. Vasemmisto rohkeasti on vaatinut toisenlaista talouspolitiikkaa. Olemme sanoneet, että leikkauspolitiikka vain pahentaa talouskriisiä. Olemme vaatineet elvyttävää politiikkaa, sitä, että luomme työpaikkoja ja nostamme sillä Suomen tästä suosta. Viimeisten 2-3 viikon aikana yksi kerrallaan talouspolitiikan professorit, talouden asiantuntijat ovat tulleet sanomaan samaa linjaa kuin mitä me olemme sanoneet. Tässä tilanteessa leikkaukset vain pahentavat kierrettä. Nyt kun on pulaa työpaikoista ja samaan aikaan meillä on valtava määrä tekemätöntä työtä, nyt tämä pitää yhdistää, luoda ihmisille työpaikkoja ja sillä tavalla pitää huolta ja jälleen rakentaa hyvinvointivaltio. Hyvät ystävät, hyvät toverit, meidän takana on siis talouspolitiikan asiantuntija. On itse asiassa kummallinen tilanne, että 7 vuotta tehty politiikkaa, jonka tuloksena työttömyys on kasvanut, palvelut on heikentynyt ja leikkaukset, joiden piti vähentää velkaa, valtionvelkaa, on johtanut siihen, että valtionvelka on vain kasvanut. Virheitä tekee kaikki puolueet, kaikki ihmiset, kaikki poliitikot. Se on inhimillistä, mutta järkevät oppivat virheistään. Jos ajattelee vaaleja Helsingissä 8 vuoden taakse, silloin otimme 1 paikan. Viime kerralla otimme 2 paikkaa. Tällä hetkellä mielipidemittaukset, mielipidetiedustelut lupaavat 3 paikkaa. Ja itse asiassa olemme lähellä jopa 4 paikkaa. Kuinka historiallista tämä on? Vasemmisto on viimeksi saanut Helsingissä 3 kansanedustajaa, SKDL sai vuonna 1979. Kun teemme kovan työn, meillä on mahdollisuus jopa 4 paikkaan. Viimeksi SKDL otti Helsingistä 4 paikkaa ennen mun syntymääni vuonna 1975. Me elämme siis historiallisia hetkiä Helsingissä ja Uudellamaalla. Uudellamaalla, hyvät ystävät, me kärsimme viimeksi tuplatappion. Me menetimme 118 äänellä toisen kansanedustajapaikan ja menetimme sen vielä kokoomukselle. Nyt me otamme 2 ja itse asiassa meillä on kaikki mahdollisuudet ottaa 3 paikkaa. Uudenmaan mielipidemittauksen mukaan olimme 0,1 prosenttiyksikön päässä 3. paikassa. Hyvät ystävät, tämä on Helsingissä ja Uudellamaalla vallankumouksellista. Mutta gallupit ei äänestä, mielipidemittausten perusteella ei eduskuntaa valita. Siihen tarvitaan jokaisen ihmisen ääni. Lähes puolet ihmisistä on vielä epävarmoja, lähtevätkö he äänestämään ja jos lähtevät, mitä puoluetta. Tässä on se meidän suuri mahdollisuus. Sen vuoksi, kun tänään on juhlittu, nostatettu tunnelmaa, niin lähdetään huomenna aamulla taas liikkeelle. Tehdään ensi sunnuntaihin asti töitä enemmän kuin koskaan. Nukutaan sitten viikon päästä maanantaina. Voidaan nukkua myöhään ja onnellisina, koska vuoden 1995 jälkeen
vasemmistoliitto tulee voittamaan ensimmäistä kertaa eduskuntavaaleissa. Me voitamme Helsingissä, me voitamme Uudellamaalla ja me voitamme koko valtakunnassa. Hyvät ystävät, me korjaamme sen yhdessä, yhteisellä kamppailulla, yhteisellä työllä. Hyvät ystävät, kerätään täältä voimia, joilla ponnistamme vaalivoittoon. Kiitoksia, että olette mukana. Kiitoksia, että olette